putoat pois, niin ei mitään hätää. Siellä odottelee vielä yksi kierros, minne voit tulla mukaan. Te olette mukana pelissä. Eiköhän siirrytä toiseen kysymykseen. Toinen kysymys kuuluu, mikä seuraavista tarkoittaa katolisen kirkon ylintä johtajaa? A. Paavi, B. Sulttaani, C. Keisari. Ja aika alkaa nyt. Tytöt ja pojat jätetään tänne miettimään ja siirrytään katsojien peliareenalle. Eli te hyvät kotikatsojat voitte vastata tekstiviestillä. Kirjoitat sinne A, B tai C vaihtoehdon ja tekstiviesti voit lähettää numeroon 17107. Hienoa, siellä on jo muutama pelaaja vastannut. Satu, JMJG ja Kanke ja Sami. Loistavaa, loistavaa. Nimittäin toisella kierroksella katsojakilpailu voittaa lähtee DVD-soitin, joten nyt kannattaa vastata oikein ja sitten viimeisessä kysymyksessä olla vielä nopea. Ja ohjeita voit käydä lukemassa myös nettisivuilta www.mtv3.fi